Joo. Eli tää tarttu sieltä kaupasta mukaan ja Ei siinä kun hyppäs ei koneeseen. hyppäs niin joo. Ja Ahne kosmonautti jo on käynyt näköjään maistamassa yhtä. Oli, ei malttanut edes kuvata. Joo, mutta siellä on muuten koira tuolla noin. Se on tietysti laika siellä. Siellä on laika matkustaa. Ja maistetaan nyt sitten tämmösiä. Ja näitä on aika usein yksittäismyynnissäkin näitä konvehteja. Jostain syystä täällä on tosi paljon kaikenlaisia venäläisiä ja virolaisia konvehteja. Ja nyt on tämmöinen kometta testissä nyt sitten. Ja niitä on se ihan pikkukaupassakin ihan niinku hyllymetreittä joo. Näitä tämmöisiä myynnissä. Ja kyllähän mä tiedän jo miltä tää maistuu, kun se kosmonautti käy maistamassa, mutta tämmöstä on sisältä ja tässä on hieman semmoinen konjakki rommimainen sivumaku. Ei kuitenkaan ihan dakapomainen, mutta semmonen vähän semmonen aikuisten karkin makuinen. Aikuisten suklaata. Olisi pitänyt saada nauhalle se sun ensimmäinen projekti. Joo. Nää on just hyviä. Mä tykkään tämmöisestä hieman viinaksisista suklaista. Mm-hmm. Joo. Mä annan tälleen 4/5. Mä täytyy katsoa, että tuleeko tässä loman aikana vielä voittaja tälle komeetalle. Niin. Mä oon joskus maistanut muistaakseni en kauheasti tykännyt. Joo. Tää on kun siinä on sitä viinaa. Joo, mutta tää on aivan loistava. Oliko siellä viinaa siellä sisällä aineessa luettelossa? No ei, siinä luki vaan aromit. Ei sinne mainittu viinaa. Eli ei ole alkoholia siinä. Joo. Jes. Jes, mä jään tänne syömään näitä. Suklaisiin tunnelmiin. Juu, moi moi. Moi moi.